No niin, moro kaikille. Mä ajattelin nyt aloittaa tämmöten hardcore-sarjan. Katsotaan nyt kuolenko mä heti vai en. Mutta laitetaan nyt vaikka nimeksi joku Karvalandia tai jotain. Ja siitä niin Creative World. Tämä voi kestää aika kauan tää sarja tai sitten. No niin, elikkä mennään nyt hakkaa vaikka puuta tästä näin nyt heti. Ja niin. No siinä on nyt ihan tarpeeksi sitä puuta. Tehdään tästä ihan normi puupikaksi. Sitten otetaan kiveä tästä. Tarvitaan joku lähemmäksi 15 ehkä, niin pärjää alku. Tuolla varmaan pärjää näin alkuun. Tehdään kivipikaksi. Tehdään toi pois. Sitten joku kiviakse. Sitten miekka vielä. Kato, siellä on kylä. Siellä on toinen kylä. On hyvä. Käydään täällä nyt ekana. Tänne kuolla, niin se on nopeammin. No. Kaikki vai, joko? No niin, mitäs täällä on? Toi kelpaa erittäin hyvin. Tähän alkuun. Tää on toikin mukaan. Ja siellä on Iron Cola, niin. Voidaan tää nyt tästä nopein. No. Please 5 rautaa. 3. No, saa siitäkin jotain. Tehdään nyt kilpi tästä alkuun, koska se nyt pitää aina olla. Sitten vaikka joku miekka. Lähetään nyt tonne Pillager-Outpostille päin. Nähdään sitten, kun mä oon siellä jossain lähempänä. No niin, nyt tässä alkaa olla näitä pillagereja. Mennään näkkiin vaan karkuun, ettei kuolla. Onko täällä ylhäällä ei ketään? Jes. Onks tää hyvä tämmönen torni? Mikä torni? Ihan hyvä. Mennään tämmöstä turvallista reittiä alas. Mistä mua koitetaan ampua? Siinä. Ei, nyt mä vaan juoksen. Siinä on liikaa noita. No niin, tästä alkaa kyllä. No, käy tääkin. En valita. Pitääkö mun lähteä tonne ylös? No niin, siinä on Iron Golem. Noissa ei oo mitään. Löysinkö mä just sen paikan, mihin mä laitan mun base? Holy. Katsotaan nyt, teenkö vielä tässä videossa mitään basea, mutta saatte päättää kommenteissa, että teenkö tonne vai teenkö sinne toiseen kylään base. Kirjoittakaa kommentteja. Otetaan tää tästä näin.
No, nukutaan tästä näin nyt. Mennään etsiä luola. Noin. Olisikohan täällä joku luola jossain? Siellä on mobispawner, sen näkee. Otetaan ironit ekana. Koska sitä me tultiin hakemaan. Joo, ja tosiaan muistakaa tilata kanava, jos ette ole vielä tehnyt niin. Spider spawner. Annako? Mistä noin voi ottaa nimilappu. En mä muuta tarvi. Noin voi ottaa. Ja mennään ylös täältä. Heti tää joku parempi luola. Paitsi että mulla olisi kyllä tää uuni, niin voitais nopeeta sulattaa raudat. No niin, vihdoinkin nämä raudat sulle. Voidaan lähteä nyt. Mennään nyt pois täältä. Lähdetään nyt vähän tänne päin. Noniin. Tää näyttää hyvältä luolalta. Ihan viisasta silleen craftaa armori. Sitten chestplate vielä. Noin. No vielä kaksi semmoista tarpeelliset. Tää rautaa on vaan kaikkea. Alkaaks deep slate jo tosta? Ilmeisesti. Sanoin justiin, että ei oteta rautaa, mutta tässä sitten nyt otetaan. Jos se näyttää menevän syvälle. Zombiespawneri. Nimilappu. Bounei. Tän gunpowderia ja kahkaisen. No. Tää on vielä pelottavaa näköinen. Mennään tänne. Toikin näyttää vaan sanotaan diadendilta. Missä kaikki timantit? No, mennään tähän. Taisi olla vain yksi timantti, mutta ei se mitään. Joo. Parempi kuin ei mitään. Siellä on lisää. 2. 3. 4. Joo, se oli 4. Timantteja. Noos, siellä on lisää. 3 timantteja. Oho, melkein kuolin. 11 timanttia. Se on ihan hyvä. Trial Chamberi, ai että. Mutta uskallanko mä mennä sinne? Tänne mä varmaan nyt kuolen, mutta ei vaan mitään. Tehän on vähän timukamaa tästä näin, niin ei kuolla ihan heti. Tänään zombie. Zombit on ihan helppoa.
Ei, tossa on tommonen spawner. Juokse. Aha. Mistä tää on tullut tän? Noi tekee kipeetä, ai saake. Miten toi voi osua? Toi tulee auttaan. Kilpi menee rikki. Uuttavaa. Sieltä saatiin avain. Mitäs täällä? Kato sieltäkin avain. Please on hyvä kirja. Oi että. Porttuu 3. Pelkkiä nuolia. Mitä ihmettä? Mennään tänne. Jos vaan pärjäisin. Syödään tää nyt tästä näin. Se tappoi itseänsä. Siitä avataan tommonen. Kattimuokse. Toi kelpaa. Niin sekin kuoli. Avaimia. Tai avain. Tähänkin pääsee avaan. Pinde ja köppi. Timanttikuutio. Oikeasti olen nyt hiljaa. Mä en tähän huoneeseen kyllä halua mennä, mutta avataan nyt tää tästä. Mikä kirja? Sharppi 1, en mä sitä ole. Joo, no jos mä nyt lopettelisin tämän videon tähän näin. Kiitos kun katsoit videon ja tykkää jos tykkäsit ja kerro sitten, että rakennanko sinne vuorien välein vai sinne toiseen kylään se mun beissin seuraavassa jaksossa. Se olisi moro.